Päivä päivä, tohtori Eki tässä. Nyt on kuullut Jyväskylässä, hotelli Versussa, niin ajattelin, että katsotaan tätä mun huonetta vähän. Tämmönen eteinen ihan on kiva ja siisti. Ja löytyy puiset hengarikki, että ei mitään muovia. Ja kenkälusikkaa ei löydy, että se on vähän. Ei enää oikein taivunnut kengät jalakkaan. Olisi ollut ihan hyvä. Hyvä iso peili löytyy tästä eteisestä. Kelepaa peilailla. Käyn vähän sitten kaatumassa, että niin jos sitten oli tuo ilmasto, niin sää, niin mitenkä se oikein on? Vähän katsonkin, että vähän liian kylylämmintä täällä 23 asti. Oho, 17. Miten se säätyy? No 2 asentoa. 17 ja 23. Joo, no ehkä et siinä. Joo, mutta tää nyt on sen tää ihan hieno tämä. Tää ihan on. Kivan näköistä peiliä ja mitähän saippua täällä nyt oikein olikin monenlaista ja tommonenkin löytyy. Eihän siinä. Ja sitten tällainen suihku olisi täällä. Tai kivat valaistukset on täällä kyllä, että ei tässä mitään. Eikä on nuhjusen näköistä, että on ihan uuden näköistä kaikki. Joo, ihan hyvät pyykkeet. Joo, katsotaanpa sitten tätä kaappia. Kahtokepa tätä. Oi, löytyy teet ja kaakaat ja vedenkeiti. Sitten olisi täällä silitysrauta, ei kun lauta, ja sitten olisi rautakin. Katsotaanpas pari kaappia. Kukko-olutta olisi siellä. Joo, mä itse asiassa muistan viime yönä, kun mä oon tullut tänne huoneeseen, mutta onneksi mä en oo korkannut täältä mitään. On ihan korkkaamattomana vielä kaikki. Joo, sitten aamutakit. Jää nyt vähän käyttämättä nuo. Tämmönen pöytä löytyy. Ja toinenkin peli. Ihan hyvä telekkari on. Tuommoinen sänky. Ja kivaat valaistukset on siinäkin. Tosi hyvin kyllä nukku tuossa, mutta muuten hyvä, mutta nukuin yksin. Pikkuinen jakkara ja eikö pikkuinen pöytä ja tuoli on siinä sitten. Oho. Hirmu hiljainen tila on kyllä, että ei tältä kyllä mitään kolinoita eikä hissiäätä kuulu. Tämmönen huone. Parastahan tässä huoneessa on tietenkin tämä maisema-ikkunasta. Ehdoton kohokohta. Tämmönen hieno maisema. Mutta ymmärrän kyllä, ei tää oo mikään hotellipaviljonki, että ei tässä nyt mikään Jyväsjärvi voikaan näkyä. Että palaa taivasta näkyy. Se saa riittää. Mutta niin kuin tähän sijaintiin hintaan nähden, niin on kyllä ihan hyvä huone. Ja sitten aamiainenhan täällä oli kyllä tosi hyvä. Fantasi sellaiset 4/5. Vielä kun olisi kenkälusikka, niin kyllä se tähän hintaan olisi 5/5.
Kiva, jos jaksatte katsoa ja nähellähän taas. Moikka!